niitä tähtihetkiä on ollut mun mielestä niin monta. Siis joku niinku sparraajalta riittää joku yksi kommentti. Tänään meidän toinen sparraaja lähtiessään sanoi teidän vihreätakkiselle, että pitäkää näistä naisista huolta, näistä tulee vielä jotain suurta. Ja se on niinku yksi virke, jonka se ihminen sanoi, että mä jaksan 2 viikkoa tätä showta taas sen avulla. Kasvuoppen kokemus on ollut tosi antosa. Meistä kumpikaan ei olettanut saavan tästä oikeasti näin paljon irti. Ja sitten kun me aluksi muotoiltiin niitä, että mitä me niinku kaivattaisiin, me mietittiin hirveän spesifisti, että juuri näitä asioita ja että tällaista osaamista täältä löytyy. Ja sitten me ollaan saatu niinku aivan kaikesta muustakin oikeasti sitä ohjausta. Vanhemmuusmatka tarjoaa verkkokurssimuotoisia perhe- ja synnytysvalmennuksia turvatakseen jokaisen vanhemmaksi tulevan matkan sinne omaan vanhemmuuteen. Ja haluaa nimenomaan luoda sen käsityksen siitä, että sun sisältä löytyy kaikki ne, mitä sä tarvit sun omaan vanhemmuuteen. Ja sun pitää vaan oppia luottaa siihen, että sun vanhemmuudesta tulee just sun näköinen. Me haluttaisiin oikeasti turvata jokaisen lasta saavan perheen matka maailmassa. Se on meidän hullun rohkea unelma. Mä en tiedä, kuinka suuri osa siitä me saavutetaan ja koska tai loppuksi meidän paukut jo niin kuin henkisestikin ennen sitä, mutta se meidän tavoite on.